Nyt ruvetaan purkamaan! Mitä tuossa alapuolelta kaikki otettu. Mä ajattelin ottaa sen koko laatikon kanssa sieltä. En tiedä kyllä, jos tää myöhemmin jossain YouTubessa, niin siellä joku kuule Nissan harrastaja repii kaikki hekselinsä, kun on purettu ja päiviä ja väärässä järjestyksessä. No, novisejahan tässä vielä ollaan. Saa nyt nähdä, tuliko purettua ylimääräistä vai teikö jotain vielä purkaa, mutta yläkautta alkaisi olla ailalla kaikki paitsi turboveksiä. Tuolta vaan kannattimen pultit pois ja tää kahtoo mistä tätä uskaltaa nostaa ja dödä. Katsotaan miten se sieltä lähtee. Ympäristöystävällisesti. Öljyverotuskaivu. Tää alkaa tää YouTube-matsku oikein. Joo, tää voidaan editoida pois. Mitenköhän ne on muokannut tätä öljypohjaa sillä, että ne on tehnyt sopivaksi? Tuohon on jotain sohellettu. Kemiallista metallia näköjään. Onko kemiallista? Ei se varmaan hirveä. Kyllä näyttää olevan kemiallista metallia. Kemiskia on. Eikä oo. Onpas. Eikä oo, kun hitsattu. Ei tuo musta kemiski tuommoiseksi. Hitsattu on tuo. Kemiskihän on tosi semmoista karkeeta. Tuo on hitsattu. Siinä on vaan öljyä ja... Onko minä olisin kännissä hitsannut? Samannäköistä. Aloitetaan meidän pieni Jumala RP 26 kilikoli kalakalakutta operaatio pesemällä tää ruoska. Vähän teippailtiin edes pahimmat pakokanavat ja öljyt ja muut kanavat piiloon, niin ruvetaan kaiken maan myrkkyjä siihen laittamaan, jossa saatais puhtaaksi. Oh yeah! Tulee mint! Kaksi ihmisiksi! Minkälainen se mun aikana? Ihan saat ite kerran hyvää valitse. Mä oon vain saanut moottoripistää laittaa päälle. Laatiin vielä uusi pesupalvelu. Se olisi putsattu ja pesty ja kuivattu ja tyhjennelty. Kohta ruvetaan purkamaan. Tahdon voimaa! Tämäpä ei. Joo, ei ihan tällä räikällä vielä muillakin. Se on iso. Se on 3/8. Mä en näe sitä enää ikinä.
Eiku hetkinen, saanko nää semmos? Hei, taskuilla oli sitten yhtä työkalua tässä pajassa. Ne lähtee nimittäin sinun mukaan. Miten nää ihi? Kato tuolla se on. Tää on kyllä totta, nuuta ei kyllä pistetä taskuun. Se on aina kotona kiva huomata sille. Täällä se oli. Jos sulla on tussi mukana ei mitään, kirjoita vaikka lateen. Mulla oli Teppi ei tussi mukaan. Mitä? Saanko mäkin tulla tähän? Joo, tuu vaan jatkamaan niitä. Otan tästä eri pulttia irti, niin voin yhdessä lyödä toisiamme naamaa. Tullaan aika erottista, eikö? Sulla on jättää pömpeleitä ees, mitä et oo purkanut. Mutta tämmösiä letkuja ja juttuja. Tää on vasara sitten. Söpö pieni kopsaa. Kukkuu. Tää on hyvä, ettekö sanoo. Sulla on yksi. Kato, mielenkiintoinen. Onneksi näitä... Sitten se on nää muut kääntänyt silleen, että laitetaan nää loput 600 nyttoriin, niin ei ne haittaa, jos yksi! No niin, heti. Joo. Se on aina hyvä löytää moottorista pultteja, mitkä ei oo kiristetty. Se on terveen merkki. Padapim, padapum. No niin, tos koko kone purettu. En tiedä missä vaiheessa tää kamerakin olisi topannut, mutta vika selvis. Täällä on meidän herra ammattilainen laittanut runkolaakerin väärinpäin. Tuolla on öljynkierto. Se on laittanut tämä yläpuolelle laakerin. Tai no, niin sanotusti alapuolelle. Ja täällä on nämä reijät, mistä se öljy kiertäisi. Se ei varmaan tuolla hirveästi auta, kun se pitäisi olla täällä näin. Mä en tiedä. Ja tän pitäisi olla tässä. Tämmöinen moka tuhosi tämän moottorin. Mutta nyt ei kun kampurakoneistukseen ja veivit koneistukseen ja Kenen kanssa rukoilemaan. Niin.